Tervetuloa. Tämä on Sanna Ukkola Live. Tänään haastattelussani talousvaikuttaja, monimiljonääri, samoin ja UPM:n hallitusten puheenjohtaja Björn Wahlroos. Tervetuloa. Kiitos. Olet hieman flunssassa, kuinka voit? No, jotenkuten. Jotenkuten. Efedrinillä käy. No niin. Tietysti Sanna Marinin pääministerin korona-altistuksesta on nyt puhuttu viikonlopun jälkeen ihan todella paljon. Niin mitä sinä ajattelet tästä kohusta? No, en tiedä, en minä oikein tätä modernia poliittista kulttuuria muutenkaan ymmärrä, niin ei kai nyt se, niin kuin pääministeri itsekin sanoi, niin varmasti siinä vähän parempaa harkintaa olisi voinut käyttää. Voiko pääministeri vielä jatkaa uskottavana koronajohtajana? Se ei ole minun arvioitavissa. Niin, miten itse toimisit, jos olisit hänen saappaissaan nyt? No, mä en muista, siitä on niin monta vuotta tai vuosikymmeniä, kun mä olisin ollut yökerros kello 4 aamulla, niin ei aavistustakaan. Riittääkö tämä anteeksi pyyntö vai pitääkö tässä vielä tehdä jotain? Se ei ole minun asiani päättää. Sinä olet entinen vasemmistoradikaali ja kommunisti. Kirjassasi Barrikadeilta pankkimaailmaan kerrot nyt vähän tarkemmin tästä aiheesta. Olet aikaisemmin ollut hieman vaitonainen siitä, millä mielellä ajattelet noita vuosia? En mä nyt siitä vaitonainen ole ollut, mutta niin kun, ei myöskään ollut mitään luonnollista foorumia alkaa kertoa pitkää tarinaa. Ja nyt kun mä julkaisin nämä muistelmien eka osa, niin se olisi ollut täysin hullua, jos mä olisin jättänyt sen pois. Siis kaikkien mielestä se olisi ollut ihmeellistä. Mitä siinä, niin kuin mä muistelmissakin sanoin, niin se on aikaa, jota en juuri vaihtaisi pois. Ehkä se nyt ihan niin kuin elämäni kaikkein mahtavinta aikaa, mutta ei se hassuakaan ollut. Hirveän paljon hyviä bileitä ja jänniä keskusteluja. Tietenkin täysin höntti ajatus siinä pohjalla, mutta sellaista nuoriso on. No mitenpä hurahdit kommunismiin ja vasemmistoradikalismiin alun perin? No siis tänään se vähän kuulostamaan, että mä olisin ollut hirveän yksin siinä. 60-luvun loppuhan oli semmoista ihmeellistä aikaa, jolloin niin kuin hyvin suuri osa nuorisosta valui vasemmalle oikein roppakaupalla. Mä olin jossain siinä vähän keskikentän vasemmalla puolella. Oli moni, jotka valui kauemmas vasemmalle kuin minä, muun muassa ystäväni Leffa Salmeen. Ja sitten oli niitä, jotka jäi jonnekin sinne vähän enemmän puolitiehen, mutta se oli valtava tämmöinen liikehdintä, josta minä sitten ensimmäisenä alkoin niin kuin ryömiä takaisinpäin. Ja sitten aika lailla kaikki muutkin ystävät ryömi sieltä pois, paitsi Leffa Salmeen, joka jäi. Joo, niin se oli. Miten hän sitten siihen suhtautui? Erkaantuiko hän teidän ystäväpiiristä? Kyllä, ikävä kyllä siinä samassa. Hänen elämänsä muutenkin muuttui aika monimutkaiseksi siinä yhteydessä ja kyllä me on käytännössä aika pitkälle erkaannuttiin siinä vaiheessa. Missä vaiheessa itse huomasit? Se oli 73, kun sitten irtaannuit tuosta, niin minkä takia, missä vaiheessa se tavallaan marksilainen ideologia alkoi tuntua vieraalta? No se oli elementti, siinä oli monta elementtiä. Yksi oli se, että mä aloin opiskella ihan vakavasti ja lukea kansantaloustiedettä ja mitä enemmän sä teit sitä, niin yhtäkkiä avautui maailma. Sä tajusit, että todellisuudessa tämmöisen niin marksilaisen filosofian niin kuin innostuminen heijasti kyllä hirveän paljon silloin meidän koulujärjestelmän opetuksen rajallisuutta. Se oli ensimmäinen kerta, kun luki filosofiaa esimerkiksi, puhumattakaan kansantaloustieteestä. Ja näin jälkikäteen katsottuna, että joku on vakavasti voinut niin kuin lukea marksilaista kansantaloustiedettä, tuntuu siis niin suurelta vitsiltä tänään, että se ei ole tottakaan. Mutta silloin se ei sitä ollut, koska maailma oli murroksessa ja meidän koulujärjestelmä oli hyvin jäykkä ja opetti aika pitkälle vääriä asioita. Siinä mielessä varmaankaan tämän päivän nuoriso ei hurahda samanlaiseen asiaan. No tämän päivän nuoriso on tietysti myöskin, sieltäkin löytyy radikaaleja liikkeitä. Esimerkiksi paljon on puhuttu tästä ilmastonmuutosliikkeestä Elokapinasta, joka tavoittelee esimerkiksi hiilineutraalia Suomea vuoteen 2025 mennessä. Tällä hetkellä hallitus tavoittelee vuoteen 2035 mennessä ja harjoittaa tämmöistä kansalaistottelemattomuutta, istuu siellä keskellä Mannerheimin tietä, millä mielellä katsot Elokapinaa? No tietenkin voi sanoa, istuin minäkin aikanaan kadulla ja on minut joskus sieltä poiskin kannettu. Mutta se ei merkitse sitä, että se on viisasta. Tietenkin kapinointi ja uuden kokeilu, ehkä jossain määrin myös vanhempiin kohdistuva epäileväisyys tai jonkunlainen kapina niitä vastaan, ne kuuluu nuoruuteen. Sitten tietenkin 60-luvulle oli ominaista se, että
että tämä liikehdintä siirtyi tämmöisen institutionalisoidun vasemmiston suuntaan, joka tänään tuntuu hyvin vieraalta ja ihmeelliseltä. Mutta todellisuudessa siinä oli kyse pitkälti samasta asioista kuin varmaankin kuin tästä nykynuorison kapinoinnissa. Onko tuommoinen kansalaistottelemattomuus ylipäätänsä esimerkiksi teidän sulkeminen, niin mitä arvioit, että onko se hyvä tapa muuttaa maailmaa vai voiko se jopa kääntyä sitten itsensä vastaan? No ei se tietenkään hyvä tapa on muuttaa maailmaa, se on ihan älytön tapa muuttaa maailmaa. Ei maailma muutu miksikään sillä tavalla, jos sä haluat tutustua tällaisen toimintatapaan, niin suosittelen, että tulet meidän vieraksi Ranskaan, niin sitä ajetaan jonnekin vähän sinne Bordeaux vähän pohjoisempaan päin ja katsotaan niitä traktorimarsseja tai jotain muuta. Se on ihan päätöntä puhua ja se ei muuta mitään. Ja tässä on ihan sama asia, ei se mitään muuta. Eikä sen tavallaan pitäiskään siihen suuntaan muuttaa, koska Elokapinalla ja näillä vastaavilla liikkeillä ei niillä ole faktat järjestyksessä. Ei se, heidän huolensa on varmasti aitoa, he tuntevat sen aitona, mutta tietenkin heidän osaaminen, mitä näille asioille voi tehdä, on ihan riittämätöntä. Niin. Mitä mieltä ylipäätänsä olet Suomen hallituksen tavoitteesta hiilineutraali Suomi vuoteen 2035 mennessä? Se on yksi maailman kunnianhimoisimpia tavoitteita. No tietenkin Suomella on sinällään hyvät lähtökohdat sille, kun meillä on erittäin suuria metsiä ja meillä on siihen pohjautuen, niin meillä on niin kuin parempia mahdollisuuksia edetä siihen suuntaan kuin monella muulla, mutta mä en yleisesti ottaen hirveästi pidä näistä näin asetetuista tavoitteista, koska olen elänyt sen verran pitkän elämän ja siinä tullut paljon tekemisiin keski-eurooppalaisten organisaatioiden ja hallintovirkamiesten kanssa ja olen joutunut kerta toisensa jälkeen huomaamaan, miten taitavia ne on kiertämään kaikki mahdolliset laskentakaavat ja kaikkea muuta. Näissä asioissa Suomea yleensä viedään. Me ollaan niin kamalan rehellisiä. Se ei ole niin kuin tottakaan verrattuna siihen, mitä italialaiset tai jopa ranskalaiset, jotka aina onnistuu saavuttamaan kaikki tavoitteensa, mutta yleensä kirjanpidollisiin toimenpitein. Pitääkö Suomen kuitenkin yrittää tehdä kaikki mahdollinen ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi? No, kaikki mahdollinen on tosi typerä käsite. Koska kysehän ei ole siitä, että me tehtäisiin kaikki, mikä on teknisesti mahdollista, vaan meidän täytyy tehdä se, mikä on taloudellisesti järkevää. Joka tarkoittaa sitä, että meidän pitää käyttää tehokkaimpia mahdollisia teknologioita, tehokkaimpia mahdollisia lähestymistapoja tähän ongelmaan niin, että me emme haskaa resursseja järjettömiin toimenpiteisiin, koska me voisimme vähentää esimerkiksi hiilidioksidipäätöksiä paljon tehokkaammin toisella logiikalla. Tämä on itse asiassa päästökaupan peruslogiikka. Se, että me voidaan käydä kauppaa päästöoikeuksista semmoisella tavalla, että päästöjä rajoitetaan siellä, missä niitä on halvin rajoittaa. Nuoret potee aika lailla ilmastoahdistusta ja tietysti osa aikuisistakin, mutta että tietysti media on kovasti puhuu tästä ilmastonmuutoksesta ja yleensä sanoo, että planeetta on tulessa. Niin mitä sä ajattelet tästä, että pelotellaanko meillä jopa niin vähän liikaa? No kyllä mun täytyy sanoa, että kun mä joskus tässä taannoin, mitä siitä nyt olisi 3-4 kuukautta sitten, näin jonkun televisiossa, olin Suomessa vierailemassa ja näin televisiossa jonkun aamu-tv:ssä, mä luulin jonkun 7- tai 8-vuotiaiden koululuokan, jonka luokanopettaja on opettanut ne laulamaan jonkun tämmöisen niin kuin lähes taistelulaulun omaisen niin kuin ilmastonmuutosta vastustavan laulun, niin kyllä siinä ihan aitoa kunnon taistolaisperinnettä viettiin taas eteenpäin. En tarkoita spesifisesti samassa asiassa, vaan siinä, että nuoria ja lapsia, joilla ei ole minkäänlaista edellytystä faktapohjaisesti tiedostaa tai ymmärtää, minkä kanssa ollaan tekemisissä. Niille opetetaan niin kuin joku laulu tai runo tai jotain muuta, jonka ne sitten esittää. Se on mua aina hyvin pitkään ainakin pelottanut. Siis siinä on semmoista Hitlerjugendin tunnelmaa. Mutta miten media on toiminut ilmastonmuutoksessa kanssa? Kerrotaanko Suomessa riittävästi, liikaa vai liian vähän? No se on liian yksinkertainen kysymys. Se on selvä, että pelottelu ja tämmöiset vähän niin kuin isot otsikot, tarinat ilmastonmuutokset, ihan niin kuin pandemiastakin, ne myy. Jos sä katsot suomalaisen lehdistön palstamillimetrejä, ne on niin kuin 2-3-kertaisia esimerkiksi ruotsalaisiin tai ranskalaisiin lehtiin nähden. Tämä on tapa myydä. Ja
sä oot alalla, sä tiedät itse, miten se tehdään. Ja kyllä vastaus sun kysymykseen on se, että tietenkin media on tehnyt tästä suuremman spektaakkelin ja nostanut enemmän niin kuin kauhukuvia esiin, kun ollaan haluttu. Se ei ole pelkästään media. Nythän me nähdään esimerkiksi tämän Omikron-variantin muunnoksen kanssa sen, että vaikka niin kuin Etelä-Afrikasta aika nopeasti kantautuu tietoja, että se tauti ei vaikuta kauhean pahalta, niin media ja osa poliitikoista keskittyy vain siihen, että se leviää hirveän helposti. Mutta jos se on tauti, joka ei ole hirveän vaarallinen ja leviää helposti, niin se, että se leviää helposti, ei ole hirveän huolestuttavaa. Sen sijaan tässä synnytettiin pariksi viikoksi taas semmoinen vähän uusi aalto, jossa huoli kasvoi ja tuotettiin varmasti huomattavasti mielipahaa. Niin Omikron leviää, mutta tosiaankin alustavien tietojen mukaan se on vähän lievempi kuin tuo Delta-variantti. Mutta mediasta vielä sen verran, että kun tietysti asut siellä Ruotsissa, katsot ruotsalaista mediaa, kansainvälistä mediaa, niin mitä mieltä olet suomalaisesta mediasta, mediakentästä, että tuoko se yhteiskuntaa esille riittävän tasapuolisesti? Nostaako se kaikkien äänet keskusteluun? Se on kyllä, niin kuin siitä me voidaan tehdä niin kuin erillinen ohjelma joskus. Siis, me ollaan sun kanssa keskustellut tässä, sen takia kysynkin. Joo, tietenkin vastaus on ei. Se ei tietenkään ole kenellekään yllätys, kuka tahansa, joka lukee Suomen valtamedioita. Ja nyt se on tosiaan enemmän printtipuolella kuin mitä se on Ylessä. Mä oon niin vanha, että mä muistan Reporadion ja sen niin kuin kritiikin, jonka erittäin voimakkaasti vasemmistolaistunut Yleisradio sai 70-luvun alussa. Jälkikäteen se oli ihan ilmeistä, että kriitikot olivat oikeassa ja Yle oli aivan kallellaan niin kuin suomettunut ja punainen ja vaikka mitä. Ja kyllähän tässä meidän tässä päivässä on elementtejä samanlaisesta, ei niin pitkälle vietynä, mutta kyllähän sekä ilmastoasioissa että joissakin muissa poliittisesti intohimoja ja tunteita herättävissä asioissa medialla on tapana ja valtamedialla on taipumus raportoida paljon enemmän sitä niin kuin aktivistista tai kriittistä puolta kuin niitä, jotka sanoo, että otetaan nyt rauhassa ja yritetään kerätä vähän dataa. Eli mitä ongelmia näet tässä, että mikä se on se tavallaan? Sä oot jo maininnut yhden niistä, että siinä pelotellaan aivan turhaan. Se on niin kuin ensimmäinen ilmiselvä probleema. Mutta sitten tietenkin ongelmana on se, että päätökset menevät huonoksi. Jos synnytetään tämmöinen vähän niin kuin syvästi huolestunut, jopa hysterian rajalla oleva tunnelma, niin tietenkin poliitikot alkaa tehdä päätöksiä. Kato nyt tätä kasvomaskikauppaa. Se on paras esimerkki siitä, minkälaiseksi poliittinen päätöksenteko menee silloin, kun niin kuin huolestuneisuus nousee yli jonkun tason ja alkaa hipua hysteriaa. Silloin tehdään todella typeriä ratkaisuja. Yksi tämmöinen radikalismin laji nykyään on tietysti identiteettipolitiikka ja kulttuurisodat ja niin sanottu woke-ilmiö, josta nyt on puhuttu aika paljon viime viikkoina. Niin onko tämä woke, että on siis tavallaan puhdasoppisuuden vaatimus, niin onko se tämmöistä uutta taistolaisuutta? No kyllä siinä ainakin on elementtejä tämmöisestä uussuvaitsemattomuudesta, niin kuin mä oon joskus sitä kutsunut. Mä oon jotenkin sen jälkeen, kun jätin tuon vasemmistolaisuuden taakseni kohta 50 vuotta sitten, niin jotenkin mä oon mieltänyt, että suvaitsevaisuus on tärkeä elämänarvo. On hirveän tärkeää pääsääntöisesti suvaita sitä, että ihmiset ajattelee asioita eri tavoin, kunhan ne vastavuoroisesti kunnioittaa ja ovat suvaitsevaisia ympäristölleen ainakin jossain tai riittävissä määrin. Mutta tietenkin tässä nykyisessä keskustelussa juuri tässä woke-ilmiössä ja siihen liittyvissä jutuissa, siinä on sellainen elementti suvaitsemattomuutta. Tiettyjä mielipiteitä ei saa esittää, tiettyjä näkemyksiä ei saa esittää. Ne ovat pahimmassa tapauksessa, nyt en lähde tuomioistuimen asialle tulkitsemaan, mikä on kiihottamista kansanryhmää vastaan. Sanon vain, että se on aika erikoista, jos katsot läntisiä kansanedustuslaitoksia, että siellä istuu puoltusinaa kansanedustajia, jotka on tutkinnassa tai syytteessä tällaisesta rikosnimikkeestä. Mistä se kertoo? Uussuvaitsevattomuudesta. Ja mitä sille voisi tai pitäisi tehdä? Sille varmaankin pitäisi ihan vakavasti miettiä läpi, että onko esimerkiksi tämä kyseinen rikosnimike tarpeeksi tarkasti määritelty. Se on niin kuin ensimmäinen asia. Mutta sitten se on laajempi tämmöinen vaan filosofinen kysymys. Onko oikein suvaita suvaitsemattomuutta? Mitä mieltä sinä olet?
Se on vaikea kysymys. Mä sanoisin, että oikea väärin on liian täsmälleen. Mä sanoisin, että mä oon ainakin hyvin kriittinen tällaista uussuvaitsemattomuutta vastaan, koska se mun mielestä loukkaa ihan perimmäisiä arvoja, joita meillä on, joka merkitsee avointa keskustelua ja edellyttää avointa keskustelua. Björn Wahlroos, me jatkamme sinun kanssa ihan kohta, mutta nyt on aika mennä mainostauolle. Ja Björn Wahlroosin kanssa jatketaan täältä Sammon konttorilta. Puhutaan hieman metsäteollisuudesta ja taksonomiasta, josta nyt on tietysti aika paljon puhuttu viime aikoina. Nythän torstaina Euroopan neuvosto päättää tästä taksonomiasta, joka siis määrittelee sijoittajille, että mitkä kohteet ovat ilmastomyönteisiä investointeja. Niin miten käy suomalaisen metsäteollisuuden, jos ja kun tämä menee läpi? No eihän se ole hyvä asia, koska sehän perustuu väärinymmärrykseen. Suomalainen metsänhoito on sekä erittäin kestävällä pohjalla, erittäin kestävää, että itse asiassa rakentaa paljon tehokkaampia hiilinieluja kuin se tapa, jolla metsää hoidetaan tuolla Keski-Euroopassa. Mä oon ehdottanut jopa Brysselissä joskus, että me järjestettäisiin tämmöinen niin kuin stipendejä tai matka-apurahoja EU-parlamentin jäseniltä näillä Keski- ja Etelä-Euroopasta. Otetaan ne Suomeen, viedään ne helikopterilla ja tiputetaan ne jonnekin metsään ja pannaan kompassi käteen ja sanotaan, että yritä löytää tiesi ulos täältä. Tarkoittaa sitä, että metsä on jotain aivan toista suomalaiselle tai ruotsalaiselle kuin mitä se on hollantilaiselle tai espanjalaisille, jossa metsää ei ole juuri lainkaan. Ja tässä se, että yrität rakentaa jonkun tämmöisen taksonomian, joka vetää tämän kaiken niin kuin samaan syssyyn, se on jo lähtökohtaisesti täysin järjetöntä. Tosiasiallisesti Suomen metsäyhtiöt on globaalisti ottaen ehkä maailman suurimpia metsän kasvattajia ja metsän lisääjiä. Pelkästään UPM on istuttanut 500 000 hehtaaria metsää Uruguayin. No miten nyt sitten, että tämä nyt kuitenkin näyttää siltä, että tämä on menossa läpi, niin miten suomalaisten yritysten ja esimerkiksi UPM pitää tähän varautua? No ei meidän tarvitse siihen lyhyellä aikavälillä varautua. Kyse on enemmänkin siitä, minkälainen vaikutus tällä mahdollisesti on metsätalouteen pidemmällä aikavälillä, kun eri osapuolet alkaa sopeutua tähän taksonomiaan, jos ne siihen sopeutuvat. No minkälainen vaikutus? Emme me sitä vielä tiedä. Mitä arvioit? En mä pysty sitä arvioimaan. Niin kuin mä sanoin, hyvä se ei ole ja se on typerä, koska se perustuu erittäin huonoon informaatioon ja voimakkaasti tunneladattuihin odotuksiin. Mutta tässähän tietysti pyritään varmaan hyvää, että kertomaan sijoittajille, että mitkä kohteet on ilmastomyönteisiä. Mutta mitä järkeä siinä on, jos se kriteeri, jolla ne valitaan, on väärä? Mitä ajattelet siitä, että maakaasu ollaan nyt sitten brändäämässä uusiutuvaksi, mutta sitten samaan aikaan ydinvoimaa ollaan työntämässä kestävän rahoituksen ulkopuolelle? No en mä nyt ihan suoralta kädeltä menisi luokittelemaan venäläisen maakaasun todella niin kuin luontoystävälliseksi ja toisaalta sitten sanoa, että suomalainen ydinvoima ei ole sitä. Tämä on toinen esimerkki siitä, että nämä ratkaisut on arbitraarisia eli sattumanvaraisia ja osittain heijastaa myöskin semmoisia poliittisia kannanottoja, jotka ovat suurille EU-maille myönteisiä tai ainakin ne on sellaisia, joista he eivät välitä. Puhutaan paperikoneista. Suomessa on 30 paperikonetta enää jäljellä, niin miltä se paperikoneiden ja paperitehtaiden tulevaisuus näyttää? No ei se nyt hirveän hyvältä näytä pidemmällä aikavälillä. Lyhyellä aikavälillä siellä nyt ei mitään välittömiä huolia ole. Tässä on ollut varsin isoja sulkemisia. Suomessa on kai mennyt 7 paperikonetta kiinni viimeisen 2 vuoden aikana ja Ruotsista meni nyt juuri 3 ja näin päin pois, että me puhumme Suomi-Ruotsissa tuollaisesta 10 koneesta. Probleema siinä on se, että painopapereiden kysyntä koko ajan pienenee tuollaista 8-10% tahtia vuodessa, kun ihmiset eivät lue informaatiota printtimuodossa, vaan ne lukee sitä pädeiltään ja sitten tietenkin siihen liittyvä mainontavaikutus ja näin päin pois. Tästä me ollaan yritetty varoittaa pitkään ja sanoa, että näin tässä tulee käymään. Kyse ei ole siitä, mihin rakennetaan uusi kone, on vaan kyse siitä, mistä järjestyksessä ne koneet menee kiinni. No kuinka pitkään noita paperikoneita Suomessa vielä sitten on, mitä arvioit? No kyllä niitä joitakin koneita tulee olemaan pitkään. Kyllä paperia tullaan aina tarvitsemaan ja
Sitten tilanne on se, että aika usein, ei toki aina, mutta aika usein, kun suljet paperikoneen, niin harkitset myös vaihtoehtoa, että sä rakennat sen jollekin uudelle laadulle. Stora Enso on muuttanut erittäin suuren oululaisen koneen ruskeille laadulle, niin kutsutulle Kraftlinerille, joka on tämä ruskea paperi, joka menee aaltopahvin päälle. Me taas ollaan rakennettu Pohjois-Saksassa oleva kone uudelleen niin kutsutulle glaziinille, joka on se tarran taustapaperi, joka on erittäin vaikea tuote tehdä ja tällaista. Että se, että paperikoneet menee kiinni, ei välttämättä tarkoita, että ne työpaikat häviää, jos ollaan innovatiivisia ja jos ollaan kilpailukykyisiä. No pitäisikö niiden paperitehtaiden työntekijöiden nyt jo alkaa kouluttautua sitten uusiksi? No tietenkin onhan sitä tapahtunut. Tämähän on prosessi, jota on jatkunut pitkään. Mä luulen, että ensimmäinen suomalainen paperitehdas niin kuin modernin aikaan meni kiinni 2005 tai 2006, kun Voikkaan ruukki suljettiin. Eli tätä on jatkunut nyt pitkälti yli 15 vuotta. Mutta se ei ole se probleema. Probleema on se, että meidän tulisi yhdessä kantaa huolta siitä, että nämä suomalaiset koneet on kilpailukykyisiä. Ja se merkitsee, että me tietenkin me vertaamme niitä ja kaikkien pitäisi verrata niitä niihin koneisiin, joita Stora Enso UPM pyörittää Saksassa ja Ruotsissa. Ja näiden koneiden on selvittävä kilpailussa niiden koneiden kanssa. Koska koneet menee kiinni kannattavuusjärjestyksessä, huonommat menee kiinni ensin. No mikä on semmoinen teollisuuden ala, jota Suomessa kannattaisi harjoittaa enemmän? No tämä on iso kysymys, koska tietenkin elinkeinoelämässä meillä on suuri huoli siitä, että Suomessa nyt ei niin hirveästi niin kuin kannata harjoittaa juuri mitään. Se on nyt vähän härskisti sanottu, mutta probleema on se, ja tämä on jossain kirjassa sanonut, hyvin, hyvin monella alalla. Tilanne on se, että maailmasta löytyy aina joku kolkka, jossa on edullisempaa tuottaa jotain tuotetta, missä raaka-aine on lähempänä, missä energia on halvempaa, missä työvoima on halvempaa tai jotain muuta. Ja tässä pelissä Suomi on selviytynyt hirveän huonosti, koska viimeisen 12 vuoden aikana mä luulen, että teollisuuden investoinnit on vain 2 vuonna yrittänyt edes poistotason, joka tarkoittaa sitä, että teollisuutta on täällä ajettu alas. Ja se on hirveän sääli. No miten me saadaan investointeja sitten Suomeen? Se on pitkä tarina, mutta se voi niin kuin lyhentää ja sanoa, että meidän täytyy nyt ensiksi olla kilpailukykyisiä. Meidän täytyy rakentaa ympäristö, jossa kannattaa rakentaa joku uusi tehdas tai joku muu työpaikka, laboratorio tai jotain muuta tähän maahan. Ja se probleema, niin kuin mä sanoin, on se, että hirveän usein osoittautuu, että maailmassa on joku kätevämpi paikka. Suomessa on se ongelma, että me ollaan melko kaukana. Logistiikkakustannukset täällä ja täältä ja tänne on yleensä korkeampia. Suomessa energia tuppaa olemaan kalliimpaa, paljon kalliimpaa kuin Keski-Euroopassa. Ja suomalainen palkkamuodostus ei ole hirveän tehokasta. Eli täällä on myös työvoiman kannalta kallista toimia. Eli pitäisi laskea palkkoja, laskea veroja? Ei tarvitse laskea palkkoja, tarvitsee vaan katsoa, että se rakenne on järkevämpi. Eli tarkoittaa sitä, että ei ehkä tarvitse maksaa juhannuksesta 300%. Se nyt on yksinkertainen esimerkki, eikö totta? Koska tosiasia on se, että siellä on yleensä hirveä kisa, kuka saa olla juhannuksena töissä sitten. Mutta se on esimerkki vuorolistat ja kaikkea, mutta sillä on paljon käytännön asioita, joka tarkoittaa sitä, että sä voit nostaa kilpailukykyä tavalla, josta lähes kukaan ei kärsi, vaan kun oltaisiin vähän järkevämpiä. Mutta tietenkin se on hirveän paljon muuta. Verotus on yksi hirveän tärkeä asia. Se on ihan häkellyttävää, kun sä näet, mitä maksat energiasta Saksassa ja mitä sitä maksaa Suomessa. Ja verotuksella on suuri merkitys siinä. Saksalaiset käyttää hirveästi rahaa tarjotakseen halpaa energiaa teollisuudelle ja näin päin pois. Täällä on hirveän paljon juttuja, jotka liittyy tähän. Olet aika paljon puhunut tästä ja antanut pyyhkeitä suomalaiselle järjestelmälle. Kauppalehden haastattelussa taisit sanoa, että Suomessa on kaunis kesä, mutta kaikki muu saa mennä romukoppaan. Mutta Suomi on kuitenkin tietysti maailman onnellisimpia maita, ihan tutkitustikin ollut monta vuotta peräkkäin. Niin minkä takia ajattelet Suomesta noin huonosti? En mä nyt oikein noin ajattele. Se oli ehkä vähän nyt tommoinen, niin kuin vähän otettu ehkä siitä kokonaisuudesta irti. Probleema on se, että me ollaan nyt semmoisella reitillä, että jossain vaiheessa tässä tulee tulemaan pää vetävän käteen. Tämä vaan ei ole kestävää. Minun mielestä käsite kestävä kehitys olisi niin kuin paremmin sovellettavissa Suomen taloudenhoitoon.
Suomen talous ei ole kasvanut 12 vuoteen. Meidän elintasomme on matalampi BKT per nuppi mitattuna kuin mitä se oli vuonna 2008. Se on suunnilleen maailman ennätys sillä alalla. Ja vieläpä melkein sodat mukaan lukien. Nyt mä en mene lyömään vetoa, että siellä voi olla joku keissi jossain, mutta se on ihan käsittämätöntä. Ja tämä ei mene niin kuin jotkut vasemmistolaiset sanoivat, että se johtuu kaikki Nokiasta. Se on erittäin kiinnostava kysymys. Joo, Nokia oli tässä mielessä skadari. Mutta se kiinnostava kysymys on se, että miksi ei ole syntynyt mitään korvaavaa. En mä hae nyt mitään uutta Nokiaa, vaan mä sanon, että Suomen talous on osoittautunut kykenemättömäksi synnyttämään uusia työpaikkoja, uusia yrityksiä, käyttäen niitä resursseja, jotka vapautui Nokiasta. Ja tämä on hirveän suuri kysymys, miksi näin on ollut. Niin, asut myös Ruotsissa, niin kuin Ranskassakin ja Britanniassa ja Suomessa eri puolilla, mutta et ole paljon puhunut siitä, että Suomen pitäisi olla vähän niin kuin Ruotsin kaltainen yhteiskunta. Niin minkä takia siellä Ruotsissa nyt sitten menee kaikki paljon paremmin? Et siellä on tietysti erilainen väestörakenne ja eri valuutta. Mutta ei se siitä niin paljon ole kiinni. Se on hirveän paljon siitä kiinni, että ruotsalaiset on panostanut kahteen asiaan. Ja siihen on panostanut niin demarit kuin paikallinen kokoomus kautta lähes koko poliittisen kentän. Toinen näistä asioista on se, että työ pitää aina kannattaa. Siellä on huomattavasti korkeammat työtulovähennykset verotuksessa ja siellä on muokattu myöskin työttömyyskorvausjärjestelmää toisenlaiseksi niin, että kaikki kannustaa töihin palaamiseksi ja sosiaaliturvan erilaiset kannustinloukut ja muut on niin kuin hirveän paljon pienemmät kuin täällä. Tiesitkö sä esimerkiksi, että Ruotsin valtionverotuksessa on vain yksi veroluokka, 20%. Eikö niin? Me luullaan, että Ruotsi on tämmöinen ihmeellinen verohelvetti. Niillä on yksi valtionveron veroluokka. Sitten toinen asia, johon Ruotsi on panostanut. Sen lisäksi, että niin kuin työtä tekevillä ihmisillä pitää olla hyvä olla siellä, niin ne on ymmärtänyt, että niin kuin pelkät työtä tekevät ihmiset ilman kapitalisteja ei ole hirveän hyvä konsepti. Suomessa valtio yrittää ottaa niin kuin kapitalistien paikan, mutta se ei ole vielä koskaan, tai sanotaan, se ei sitten 50-luvun ole siinä onnistunut. Talous ei toimi ilman sijoittajia, niitä, jotka panee pääomaa rakentaakseen uutta bisnistä. Ja niitä Ruotsi kohtelee älyttömän paljon paremmin kuin Suomi. No Suomi on kuitenkin, kuten sanottua, onnellisin maa tällä hetkellä ja meillä on keskiarvo aika hyvä. Ihmisillä on aika hyvin asiat, noin niin kuin keskimäärin. Niin käykö sitten niin, että jos me lisätään oikeiston onnellisuutta, niin sitten vasemmisto kärsii? En mä ole tietoinen siitä, että Suomessa olisi joku mekanismi, jolla onnellisuutta voisi jakaa poliittisen kannan mukaan. Ei se siitä ole kiinni. Kyse on vaan siitä, että jos suomalaiset vielä ovat todella näin onnellisia, mä en ymmärrä onnellisuusmittauksista sinällään mitään, niin ehkä yksi elementti siinä on se, että meillä on hirveän suuria tulonsiirtoja ja itse asiassa me koko ajan lainataan rahaa, jolla ylläpidetään elintasoa, johon meillä ei oikein ole varaa. Ja se ei ole mikään pieni juttu, varsinkaan ei, jos me otetaan eläkejärjestelmän mukaan tähän tarkasteluun, koska siellä se todella suuri musta aukko on. Pää tulee vetämään käteen. Ellei me saa aikaiseksi talouskasvua tähän järjestelmään, niin tämä onnellisuustaso ei tule säilymään, koska tämä työllisyystaso, tämä elintaso ei tule säilymään. Meidän ohi mennään oikealta ja vasemmalta. Ja tämä on se kisa, jossa me ollaan mukana ja jossa olisi kiva selviytyä vähän paremmin. Sä oot itse muuttanut Ruotsiin ja maksat aika paljon veroja nyt enemmän sinne. Niin minkälainen ongelma se on, että Suomen rikkaat muuttaa pois täältä? Se on missä tahansa maassa erittäin suuri ongelma. Se oli Ruotsissa 70-luvulla erittäin suuri ongelma. 70-luvulla Ruotsista muutti tietääkseni 40 000 ihmistä Englantiin. Valtaosa niistä siksi verotuksellisesta syystä. Ja se oli yksi keskeinen syy siihen, että Ruotsin demarit muutti linjaansa verokysymyksissä, niin kuin tajus, että näin ei voi jatkaa. Mä en ala tässä luettelemaan ketkä kaikki mun kavereista, tuttavista, lapsuuden kavereista ja muuta on muuttanut, mutta moni ihminen on julkisuudessa todennut, että seuraavasta sukupolvesta hirveän monet, varsinkin suomenruotsalaiset, lähtee suoraan yliopistosta Ruotsiin. Se on hirveän matala kynnys. Suomenruotsalaisella puolella se näyttää niin kuin helpommin ja nopeammin, koska se kynnys on niin älyttömän matala. Hankkeilta lähtee 15% vuosiluokalta suoraan Ruotsiin tai Englantiin pääasiallisesti. Ja tämä ei kerro hyvää tästä maasta. Eikö totta?
Niin, en ota siihen kantaa, mutta tietysti jos veroja kauheasti nyt lähdetään laskemaan, niin miten me pystytään huolehtimaan meidän hyvinvointivaltiosta ja meidän vähävaraisista? No, kun eihän se hyvinvointivaltio nyt vain niistä vähävaraisista pidä huolta, vaan se verotus tuottaa sen efektin, että tänne ei tule niitä sijoituksia, jotka tuottaisi taloudellista kasvua, jotka tuottaisi sitä lisää, sitä taloudellista kasvua, jolla voidaan rahoittaa tätä hyvinvointia. Eihän tämä homma ole menossa nurin siksi, että me ei huolehdita vähävaraisista täällä. Tavallaan päinvastoin. Se menee nurin siksi, että se tapa, millä me huolehditaan niistä, se tapa, jolla me keräämme ne varat, on niin tyhmä, että siinä lähtee niin kuin lapsi pesuveden mukana. Tai se tapa, jolla me kerätään verot tämän rahoittamiseksi, on sellainen, että se johtaa siihen, että täältä lähtee työpaikkoja ja täältä lähtee ihmisiä työnhakuun ja täältä lähtee ihmisiä, joilla on sijoitusvaroja. Björn Wahlroos, me jatkamme sinun kanssasi ihan kohta, mutta nyt on taas aika käydä mainoskatkolla. Ja Björn Wahlroosin kanssa jatketaan. Puhutaan hetki koronasta, koronajohtamisesta. Olet seurannut sitä tietysti Suomessa ja Ruotsissa ja Britanniassa ja Ranskassa. Niin mitenpä se Suomen hallitus on pärjännyt? En mä nyt sitä niin hirveän paljon ole seurannut. No vähän oot katsellut. No vähän on katsellut, joo. Tietenkin se jännittävä asia jälkikäteen on sitten todeta, kun paljon puhuttiin siitä, että ketkä teki oikein, ketkä teki väärin, niin lopputulemahan aika pitkälti on ollut se, että nämä lopputulema, ne ei poikkea niin hirveän paljon toisistaan. Joo, Ruotsissa tehtiin suuria virheitä joukossa vanhainkoteja silloin varhaisessa vaiheessa, kun ei tajuttu, että se leviämisketju meni sen hoitohenkilökunnan kautta ja se olisi pitänyt stopata heti. Ja se johti suureen joukkoon kuolemia, jotka ruventaa niitä tilastoja. Tällaisia sinällään hirveitä juttuja tietenkin on voinut tapahtua. Mutta muuten se lopputulos, kun vertailee näitä maita, hän on ollut se, että jälkikäteen katsottuna, niin sillä ei ollut niin hirveän suurta eroa ihan prikulleen, missä järjestyksessä mentiin ja millä tavalla. Tärkeää oli vaan viime kädessä sitten saada ne rokotteet mahdollisimman nopeasti ja järjestää hyvä jakelutie. Ja siinä nämä mainitsemasi 4 maata selviytyy suunnilleen yhtä hyvin. Englanti oli kai melko selvä ykkönen, mutta sitten se muu jengi tuli suunnilleen yhtä hyvin. Nyt kun tästä hallituksesta puhutaan, niin sä oot paljon puhunut siitä, että presidentillä pitäisi olla lisää valtaa ja myöskin hallituksella pitäisi olla lisää valtaa. Niin pitäisikö nyt tällä nykyisellä punavihreällä hallituksella olla lisää valtaa? Jos hallituksella on lisää valtaa, niin myös punavihreällä pitäisi olla sitä, mutta mä en itse asiassa ole sanonut, että presidentillä, mutta mä oon sanonut, että jollakin pitää olla se valta. Jossain pitäisi olla valta. Juuri näin, että se ei niin kuin, perustuslakiuudistus vuonna 2000 tuotti jonkinasteisen valtatyhjiön. Ja mehän nähdään tämä nyt, kun mä olin nuori, ei kukaan ihminen oikeastaan tiennyt, mitä perustuslakivaliokunta oli. Nyt niin kuin harva se päivä lehdissä saadaan kuulla, että joku lakiesitys on niin kuin taas, sen on torpannut joku perustuslakiasiantuntija, joka on antanut lausunnon jotain muuta. Tämä, jos on lukenut Suomen perustuslain no jotenkuten kunnolla, niin se häkellyttävä asia, jonka sieltä toteaa, että eihän tästä ole. Nämä on tulkinnanvaraisia kysymyksiä, ne on puhtaita poliittisia ratkaisuja. Kukaan asiantuntija ei voi kertoa niistä mitään muuta kuin sen, mikä on ollut tapana tulkita, mitä tarkoittaa se, että suomalaisilla on oikeus sosiaaliturvaan esimerkiksi. Ne on poliittisia ratkaisuja, jotka viime kädessä pitäisi uskoa poliittiselle elimelle, joka ensin sen perustuslain pohjalta tekee ratkaisuja sen tulkinnan säännöistä ja sitten voitaisiin sen päälle rakentaa perustuslakituomioistuin, jossa ehkäpä on samantyyppinen tuomareiden valintamekanismi kuin Yhdysvalloissa. Niin, eli haluaisit tämmöisen perustuslakituomioistuimen Suomeen. Se on välttämätöntä. Todellisuushan on se, että niin häkellyttävältä kuin se tuntuu, niin Viktor Orbán on vähäsen oikeassa, kun hän sanoi Suomelle, että eihän teillä nyt ole puhevaltaa näissä perustuslakiasioissa, kun teillä perustuslakia tulkitsee poliitikkojen muodostama komitea tuolla eduskunnassa. Teillä ei ole riippumatonta viime käden tulkitsijaa. Se tapa, jolla tämä pitää hoitaa, on se, että poliitikot antavat ensin järkevää sisältöä perustuslaille, eikö totta? Ja sitten sen tulkinta viime kädessä uskotaan riippumattoman tuomioistuimen käsiin.
Niin ja tästähän olet puhunutkin paljon, että perustuslaki Jopa on kirjoittanut. kyllä hyvin tiukka ja nythän ihmiset on kaikki muutkin alkanut puhua tästä, kun aika paljon uudistuksia tyssää perustuslakivaliokuntaan juurikin. No se on tietyissä asioissa tiukka ja tietyissä asioissa se on niin kuin taas yllättävän ihmeellinen. Se johtuu siitä, että itse perustuslaki on hyvin yleisesti kirjattu, niin kuin perustuslakien kuuluukin olla. Mutta sitten sinne on rakennettu tämmöinen tulkintakehikko, joka on uskottu henkilöiden käsiin, joita ei sinällään ole valittu siihen tehtävään. Heidät on valittu professoreiksi ja heitä kohdellaan ikään kuin ne olisi riippumattomia asiantuntijoita, mitä ne tietenkään eivät ole. Eli olet Zyskowiczin linjalla tässä. No muun muassa, mutta mä luulen, että siinä klubissa on kyllä enemmän jäseniä kuin Ben ja minä. Mitä tälle asialle pitäisi tehdä sitten muuta kuin perustuslakituomioistuin? Mä tiedä. Se on asia, joka vaatii hirveän syvällisen keskustelun ilmeisesti suomalaisessa poliittisessa ympäristössä saada aikaiseksi muutos tässä. Mä luulen, että pitäisi alkaa sillä, niin kuin, että edes myönnetään, että on ongelma. Niin. Mitä sä ajattelet suomalaisesta poliittisesta kentästä, että meillä on tietysti kokoomus, mutta että onko kokoomuskin vähän tämmöinen sosiaalidemokraattinen puolue nykyään, että onko meillä Suomessa kunnollista oikeistolaista puoluetta? No, maailmaan ei enää ole niin kuin minun nuoruudessa oikeisto-vasemmistolainen, se on moniuloitteisempi. Mutta jännittävää on olemassa EU-tasoisia tämmöisiä asennemittauksia. Ja yksi jännittävä elementti siinä on, että koko Suomen poliittinen kartta, siinä on eräänlainen vaihesiirtymä vasemmalle. Että suomalainen keskitien kokoomuskulkija ajattelee suunnilleen kuin oikean siiven ruotsalainen demari. Ja siitä sitten niin kuin edelleen vasemmalle päin. Eli tarkoittaa sitä, että kyllähän jonkunlainen tämmöinen poliittinen aatetyhjiö Suomessa on, joka muuten viime eduskuntavaalien yhteydessä Hesari teki sen vaalikoneen pohjalta tämmöisen kartoituksen, jossa sitten laskettiin yhteen nämä ehdokkaiden vastaukset niin kuin puolueittain ja sitten puolueet istutettiin siihen nelikenttään. Ja se alempi vasen neliö siinä nelikentässä, joka oli siis oikeistolainen liberaali, se oli tyhjä. Siellä ei ollut yhtään puoluetta, joten kyllä se jotain kertoo. Niin, aivan. Mitäs hallituksen muodostaminen on vähän hankalaa ja nyt tällä hetkelläkin näyttää, että se keskusta on siellä vähän väärässä paikassa ja saa nähdä, että mitä sitten seuraavan hallituksen kanssa, niin olisiko Suomessa koskaan mahdollista tämmöinen vähemmistöhallitus? Tietenkin se on mahdollista, onhan Suomessa ollut vähemmistöhallituksia. Pidätkö sitä todennäköisenä? Ei sinun elinikänäsi niin. Kai, mutta minun. Siis voi leikkiä skenaarioilla ensi vaalien jälkeen, jos se tulee välttämättömäksi. Katso Ruotsia nyt, siellä ollaan menty niin kuin laveasta vähemmistöhallituksesta nyt tämmöiseen hallitukseen, joka suora parlamentaarinen tuki on vaan 25-28%. Tuosta taloudesta vielä, että mitkä on tämmöisiä niin kuin rakenneuudistuksia, mitä nyt Suomessa tekisit ensimmäisenä? No, mä oon saanut ton kysymyksen monta kertaa, niitä on periaatteessa 3 kategoriaa. Verotusta täytyy katsoa, työmarkkinalainsäädäntö täytyy katsoa ja sosiaaliturvaa. Ja käytännössä nämä on vieläkin yksinkertaisempia. Meidän on välttämättä tehtävä ne verouudistukset, jotka ruotsalaiset on tehnyt jo viimeisen 20 vuoden aikana. Meidän on saatava työnteko aina kannattavaan ja meidän täytyy saada kapitalistit viihtymään Suomessa. Meidän täytyy saada työmarkkinoilta pois yleissitovuus. Se on nyt poistumassa sitä kautta, että elinkeinoelämä, kun ei kerran lainsäätäjä tässä ole pystynyt ottaa askelia kohti paikallista sopimusta aika voimaperäisesti. Mutta se tosiasia, että me ollaan katsottu tätä kaikki nämä vuodet ja poliitikot ei ole saanut mitään aikaiseksi, on masentavaa. Ja nyt olisi korkea aika sitten muuttaa työehtosopimuslain 2. luvun 7. pykälä. Kolmanneksi meidän täytyy uudistaa myöskin osa meidän sosiaaliturvaa, pääsi 2 asiaa, työttömyysturva, jossa meidän on pakko saada se kannustavammaksi. Ja toiseksi meidän täytyy saada jonkinlainen kansalaispalkka, negatiivinen tulovero, perustili. Nämä on eri vaihtoehtoja samasta asiasta. Nämä pitäisi tehdä. Arvaa mitä? No? Mä kysyin Twitterissä katsojakysymyksiä sinulle ja niitä tuli vissiin 300, että se on selkeästi yli 200, tosi paljon. Mä poimin muutamia. Niin Twitterissä 17-vuotias Mats Uotila kysyi, että minkä neuvon antaisit 17-vuotiaalle itsellesi tänään? Leikkaa tukka siellä ja lähde opiskelemaan.
Kyllä, ja varmaan molemmat sitten tapahtuivatkin jossain vaiheessa. Mitä mieltä olet maailman rikkaimmista miehistä? Esimerkiksi Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, Warren Buffett, ja onko joku heistä esikuvasi? No varmasti ei ole esikuvaa. Mä oon niin vanha, että mulla ei enää niitä esikuvia edes ole. Mitäs mieltä mä nyt heistä olisin? Ne on perin erilaisia ihmisiä, he toimii erilaisilla aloilla. Ne tietenkin monet jännittäviä persoonallisuuksia. Mitä ajattelet bitcoinista ja muista kryptovaluutoista? Onko sinulla itselläsi bitcoineja? Ei, minulla ei itselläni ole bitcoineja. Mä oon usein varoittanut niihin sijoittamisesta ainakin, niin kun, jos sijoittaa merkittävien osan niin varallisuudessa, koska siinä voi tapahtua mitä vain. Mä en henkilökohtaisesti usko, että maailman keskuspankit ja rahajärjestelmästä vastaavat viranomaiset ja poliisiviranomaiset pitkän päälle vois sallia täysin niin kuin pimeän maksunvälitysmarkkinan olemassaolo. Me ollaan otettu valtavia harppauksia eteenpäin sodassa terroria ja huumeita vastaan sillä, että pankkijärjestelmästä on tehty kontrollimekanismi, joka valvoo rahanpesua ja rikollisen rahan liikkeitä. En voi ymmärtää, että viranomaiset yhtäkkiä avaisivat tämmöisen portin ja sanoo, että tosta vaan. Ja seuraava kysymys, mitä kadut eniten elämässäsi? Että mikä on suuri virhe, mitä olet tehnyt? Tämä on niin kuin tosi hassu vastaus, kun mä sanon, että mä en niin kuin pääsääntöisesti usko, että katuminen on erityisen niin kuin hyvä idea ihmisen elämässä ja mä en kyllä kadu juuri mitään. Mutta tietenkin nyt voi jälkikäteen sanoa, että on mennyt elämässä suhteellisen hyvin. Mä oon ollut hyvin ja olen hyvin onnellinen ja elän hirveän hyvää elämää, niin helppoa mun on sanoa. Mutta tosiasia on sen, että en mä nyt oikeastaan mitään kadu, ainakaan mitään merkittävää. Se on hyvä, ei kannata katua. Mitä Björn Wahlroos toivot joulupukilta? No mä oon kuulemma, mun vaimo sanoi, että mä oon ihan mahdoton henkilö, ei mulle voi mitään ostaa. No mä luulen kanssa. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja kiitokset myös katsojille. Muistakaa katsoa Jalleksen lisärahaa huomenna ja Viikon Parkkonen perjantaina ja me näemme jälleen maanantaina. Moikka!